joulukuussa 95 tuli ensimmäinen EP. Tapahtui ihme, saatiin yksi biisi silloiselle Radio Mafialle soimaan. Funky Jam otti sen isoon soittoon siellä ja päästiin heti festareille soittamaan ja homma lähti niin kuin isolla kädellä siitä pyörimään. Siis fiilishän oli loistava, mitä loistavin, koska siis mitä muuta voi nuori henkilö, kuka dikkaa rockiin, niin että neljä levyyhtiöä soittaa, että me halutaan sairaa teidät ja tehdä hieno American diili. Kukaan meistä ei ollut, niin kuin ollut mun mielestä niin kuin festareilla ja ensimmäinen kosketus on siihen, että me mennään soittaa johonkin ruisrockiin. Could you just look to the right side of your place again? No mä tietysti ajattelin, että nämä on ihan hirveän nuoria. Siis ne oli kai lukiolaisia ja tais, kyllä mä olin siis nuoria bändejä nähnyt aikaisemminkin, mutta en ehkä sillä tavalla sellaisia, jotka olisi päässyt jo siinä vaiheessa niin, että niiltä tulee levy ja että niillä on niin paljon keikkoja ja yleisöä. Ja siitä hössötettiin kauheasti, että tämä bändi on nyt jotenkin poikkeuksellinen. Okay, you guys want to stand in the corner of someone by the manager. They'll take a few shots and then you do Korean and then you're done. Olisi vähän vaikea pidätellä niin kuin itseään ja aika paljon nousi jalat irti maasta ja varmaan ihan jokaisella meistä. Et siinä meni pari kolme vuotta ainakin elellessä semmoisessa fantasiamaailmassa. Et oli vaikea niin kuin hoitaa kouluhommia, oltiin vielä koulussa silloin. Ja tuli semmoisia isoja päätöksiä, että nyt aletaan soittaa musaa täyspäiväisesti. Kyllä varmasti nousi pissiä päähän aika paljonkin silloin, varsinkin kun se levy myi niin kuin kultaa ja tolleen. Kuka tahansa 15-16-vuotias myy kultaa ja saa levytyssoppari, niin ei siinä voi olla niin kuin pysyä silleen ihan täysin järjissään. Hei Aki, mulla on sulle tommoinen. Joo, niin kuin meitä. Oli joku semmoinen keikka, mä en muista itse asiassa mikä se keikka meistä oli, mutta me riehuttiin niin paljon siinä keikalla, että yleisö tuli kysyä, että miksi te vedätte playbackinä. Ja sitten me oltiin, että hei vau, me soitetaan oikeasti tosi hyvin. Ja Keke Järkkäri, kuka oli Lasse Norres, niin tuli, että te saatte nyt tupla liksan tästä keikasta, että oli niin hyvin vedetty. Mulla oli ehkä jotenkin vähän vaikea suhtautua siihen. Oltiin kuitenkin 16 ja ihmiset on jotenkin vähän silleen, että hei, mä näin sut lehdessä ja että onko se toi tyyppi. Ja jotkut niin kuin ihan vieraat saattaa tulla juttelemaan ja kyselemään asioita. Ja se oli ehkä vähän niin kova paikka. Mä jotenkin, musta tuntuu, että mä käännyin vähän sisäänpäin ja jotenkin tuli aika varovaiseksi niin kuin ihmisten suhteen. Good. Alright. Now let's go out in the garden. Okay. No on niin tervehenkisiä kavereita, niillä on hyvät perheet, hyvät taustat, niin kuin pohjat siihen, että jalat pysyvät maassa. Ja itse sanovat, että ovat olleet joskus vähän niin kuin nokka pysyisi. Ei mun mielestä koskaan. Tykkää sun sulista tuolla ulkona, että tulkaahan tappelemaan ja me odotetaan teitä siellä. Sitten katsottiin ikkunan takaa, näkyy 150 kuopiolaista pamppujen kanssa ja me oltiin vaan silleen. Suomalainen kateus on semmoinen klassikko homma, että aina kun tulee menestynyt teinibändi ja siis varsin jos on teini tyttöjen suosiossa, niin eihän siinä ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin että pari vuotta vanhemmat, isoveikat ja niiden kaverit niin rupeaa vihaamaan näitä hahmoja. Sen muista stadissa mä oon varmaan kolme kertaa ollut tappelussa ihan henkkohta niin Laurin puolesta, kun rupeaa tulee tuoppia pöytään. Niin kuin vaakatasossa. Zoom! No fear. Mun suhde oikeastaan rahaan ei ole sinänsä muuttunut. Mä oon aina tuhlannut heti kaikki, mitä mä oon saanut. Oli kyse sit 100 markasta tai 100 000 markasta, niin kaikki menee. Mä oon vaan semmonen ja se ei ole jotenkaan
tehnyt mua mitenkään hirveän paljon onnellisemmaksi. Päinvastoin, että ehkä siitä on jotenkin tullut lisää vastuuta ja lisää säätöä ja pitkän työn tulos, että tähän on päästy lopulta, mutta nyt on tosi hyvä tilanne siinä mielessä, että on aika huolettomasti ainakin tällä hetkellä vaan olla tässä bändissä ja tehdä uusia biisejä ja tavallaan suunnitella sitä tulevaisuutta ilman pelkoa.